Ja nyt ollaan sellaisessa hetkessä ja kypsyystilanteessa tuon laskennan osalta, että vielä muutamia ääniä puuttuu Helsingistä, mutta voimme aika lailla julistaa lopullisen tuloksen. Ja katsotaan tässä noita prosentteja ja ääniä. Eli Sauli Niinistö, kokoomuksen ehdokas, on vaalin ykkönen. Hän saa reilut 1 100 000 ääntä. Ja ero kakkoseen on 550 000 ääntä. Hieman enemmän ehkä tuossa aivan lopullisessa tilanteessa. Ja kakkosena siis vihreitten Pekka Haavisto. Jonkinlainen antijytky tai riemukuplavoitto tämä lienee. Ääniosuus 18,7% ja ääniä 570 000 tällä hetkellä. Ehkä se lähentelee sitten lopulta 600 000. Ja kolmantena Paavo Väyrynen, keskustan ehdokas, 17,6% kannatusta ja reilut 500 000 ääntä. Ja tuo ääniero sitten todellakin Haavistoon nähden on 340 000 äänen luokkaa. Ja sitten selkeä rako seuraavaan ehdokkaaseen, eli perussuomalaisten Timo Soini, 9,4%, hieman vajalla 300 000 äänellä. Ja kakkospaikka jäi samaten 300 000 äänen päähän. Paavo Lipponen, 6,7%, eli vain reilut 200 000 ääntä koko Suomessa. Paavo Arhinmäki, 5,5%. Noin 170 000 ääntä. Eva Biaudet 2,7%, eli reilut 80 000 ääntä. Ja Sari Essayah, kristillisten ehdokas, 2,5%, eli reilut 70 000 ääntä. Tässä tuo tulostaulu lähes lopullisena, eli muutama ääni sieltä vielä, tai muutama äänestysalue ilmeisesti Helsingistä ja Uudeltamaalta vielä puuttuu. Joo, tässä nämä äänimäärien erot, ja semmoinen tietysti on hyvä sanoa tässä vaiheessa tuossa Niinistöllä tuo runsas 1 000 000 ääntä, että sitten kun ollaan kakkoskierroksella, niin tämähän aina polarisoituu ja ne ovat hämmästyttävän lähellä sitten nämä kahden ehdokkaan äänimäärät lopulta toisiaan. Mutta sitten tuo Väyrys ja Haaviston ero tässä ykköskierroksellahan nyt näkyy, että siinä on 30 000 Sami välissä. Joo, tämä pitää paikkansa. Ei tässä tarkistuslaskentaa tarvitse jäädä odottamaan, että vaalitulosta voidaan ja tätä järjestystä kuuluttaa. Tässä erot voivat näyttää prosenttiyksiköissä pieneltä, mutta kyllä siellä erittäin monta ääntä on erottamassa Haavistoa Väyrysestä. Kakkoskierros kun alkaa, niin ennakkoäänestys alkaa niin nopeasti, että kyllä tuo tietysti vahva etulyöntiasema on Niinistölle, tuo 1 100 000 ääntä ja tuo äänimäärä ero. Mutta kyllä olen samaa mieltä siitä, että kakkoskierros on oma kierroksensa ja moni äänestäjä, suurin osa äänestäjistä joutuu miettimään tässä tapauksessa kuitenkin, että ketä sitten äänestää kakkoskierroksella. Niinistön ja Haaviston yhteenlaskettu kannatusosuus menee vähän päälle 50 ja tutkimuksista tiedämme, että jonkin verran sieltäkin liikutaan sitten vielä ehkä päittäin. Ainakin on liikuttu aikaisemmissa presidentinvaaleissa. Toisin sanoen jo osa Niinistön äänestäjistä saattaa äänestää Haavistoa ja osa Haaviston äänestäjistä Niinistöä, vaikka voitaisiin ehkä ajatella, että näin ei käy, mutta tutkimusten mukaan jonkin verran tällaistakin liikkumista löytyy. No ääniähän ei tänä päivänä enää oikein ehdokkaatkaan voi testamentata, kun ihmiset ovat niin kurittomia, että muutenkin presidentinvaaleissa eivät enää liiku ideologioiden mukaan, liikkuvat henkilöiden mukaan, eli siinä mielessä. Mutta tästä nyt kannattaa vielä puhua samaan aikaan, kun tänne paikalle tulevat meidän vieraamme. Tervetuloa Liisa Jaakonsaari ja Matti Vanhanen. Ihan saman tien nyt kun istutte siihen, tuskin saitte, voi ottaa hörpyn kyllä vesilasista, jos haluaa. Kommentit tähän vaalitulokseen. No tietenkin se on sosiaalidemokraattina todettava, että ei ole meidän kulta-aika nytten, että huonosti meni ja ainoa toivon kipinä on se, mitä tapahtuu Ranskan presidentinvaaleissa tai Saksa osavaltiovaaleissa, mutta olihan tämä jännittävää kyllä tässä tietyllä tavalla se edistystaantumusasetelma oli, vaikka tämä edistys ei kanavoitunutkaan meidän kautta. Ja nyt mä odotan kyllä jännittyneenä
tämä toista kierrosta Niinistön ja Haaviston välistä keskustelua, koska luvalla sanoi, Niinistö on päässyt vähän liian helpolla. Eihän hän ole paljon sanonut juuta eikä jaata, eikä ole tehnyt mitään suuria poliittisia avauksia. Että nyt varsinkin, kun me Suomi haemme nyt YK:n turvallisuusneuvoston jäsenyyttä, niin silloin tulee nämä ulkopolitiikan kysymykset. Ja toivottavasti ne on nyt toisella kierroksella sitten kovasti esillä. Mitä Matti Vanhanen sanoo? Liisa Jaakonsaari käytti taantumus. Edistys. Joo, mä niin. Tämän nimenomaan tätä perussuomalaisten voittokulku on nyt katkaistu ja se hänen karismansa ei pure enää. Ja tämä on se minusta kaikkein tärkein asia tässä, tai mielenkiintoisin minun mielestäni. Mikä on teidän? Liisa on poliitikko, minä yritän nykyroolissa vähän välttää näitä kommentteja. Minusta ensinnäkin merkille pantavaa ja hirveän myönteistä oli se, että kaikki ehdokkaiden kampanjointia kiiteltiin, arvostettiin. Ja oli niin kuin hyvä tunnelma vaaleissa. Se oli kansanvallan kannalta valtavan hieno asia. Toisekseen, niin kyllä tämän vaalipäivän tulos osoittaa, nimenomaan vaalipäivän tulos osoittaa sen, että tässä tulee valtavan jännittävä toinen kierros. Ja toivottavasti silloin keskitytään presidentin varsinaisiin tehtäviin. Me jatkamme vielä tästä ja keskustellaan nimenomaan tästä toisestakin kierroksesta, mutta nyt ilmeisesti käymme tässä välissä kuuntelemassa perussuomalaisissa haastattelua. Jussi Niinistö, te olette Timo Soinin kampanjapäällikkö ja lopputulos on tuo 9,4%. Se tuskin oli se, mitä läksitte havittelemaan. Joo, näin on. Se ei ole hyvä tulos, se on tyydyttävä tulos. Sen kanssa voimme hyvin elää. Tuossa demareiden Liisa Jaakonsaari sanoi aivan hetki sitten, että nyt tärkeää on se, että Soinin voittokulku on katkaistu. No, mitä hän sanoi Lipposen äänimäärästä? No, sitä ei varmaan vielä käsitellä, se käsitellään hetken kuluttua, mutta tässä koko illan mittaan, koko ajan kun tätä tulosta on käyty läpi, on nämä muut puolueet ovat puhuneet tällaisesta antijytkystä, ikään kuin että tässä vaalissa on taisteltu tuota perussuomalaisten eduskuntavaalimenestystä vastaan. Jytky oli ainutkertainen, se on Suomen historian merkittävimpiä ja suurimpia vaalivoittoja, ja sitä ei kukaan meiltä voi riistää pois. Ja on pantava huomio, että ne henkilöt, jotka julistautuvat anti-jytkyn moottoreiksi tai perussuomalaisten vastavoimiksi, niin heidän vaalituloksensa, ehdokkaat Lipponen, Arhinmäki, Biaudet, se on hyvin karua katsottavaa. No, presidenttivaali, jos mikä on henkilövaali, ja Soinia on tähän asti pidetty hyvin tuollaisena karismaattisena johtajana. Miksi hän ei pärjännyt tässä kisassa? Mä luulen, että tässä hyvin selkeä asetelma oli jo vuosia tämä Sauli Niinistön ylivoimaisuus. Mä luulen, että se jonkun verran latisti paitsi tätä äänestysprosenttia, yleistä äänestysprosenttia, mutta myös tätä vaalitaistelua. Se jäi laimeaksi. Se ei herättänyt kansalaisia tarpeeksi. No, nyt toiselle kierrokselle on menossa kaksi hyvin euromyönteistä, EU-myönteistä ehdokasta. Eikö se ole teille märkärätti suoraan kasvoille? Ei ole märkärätti, mutta totta kai uskon, että perussuomalaisten äänestäjät kovasti miettivät, että kumpi on lähempänä perussuomalaisten linjaa, ehdokas Niinistö vai ehdokas Haavisto. No, kumpi on? Sen jokainen äänestäjä perussuomalaisia. Uskon, että joka on äänestänyt Timo Soini on kyllä valistunut toisella kierroksella tekemään oman päätöksen. No, kumpi on teidän ehdokkaanne toisella kierroksella? Kovasti mietin sitä asiaa. Molemmat ovat erinomaisia poliitikkoja ja miellyttäviä ihmisiä. Nyt harkitsen sitä. Ette siis suostu kertomaan? En tässä aio kertoa. Kiitos. Kiitos. Tässä vieressäni on vihreiden puheenjohtaja Ville Niinistö. Miksi Haaviston kampanja onnistui näin hyvin? No, siis tämä on laaja kansanliike ja on todella syntynyt suomalaisten keskuudessa laaja Pekka Haavisto-ilmiö. Pekka on sellainen mies, joka osaa koota ihmisiä yhteen, saada meitä yhdessä saamaan parempia tuloksia aikaan. Ja tämä on puhutellut suomalaisia ihmisiä ja se on aivan upeaa tälle maalle, että meillä on tämmöinen tulevaisuuteen katsova ehdokas nyt kaikilla kansalaisilla valittavana presidentiksi. Selkeästi tässä kampanjassa oli tätä vihreyttä häivytetty taka-alalle. Oliko se syy hyvään menestykseen? Siis
Mä haluan ajatella niin, että kaikki vihreät ovat sellaisia kuin Pekka Haavisto, ja meillä on paljon myös sopittavaa Pekka Haavistolta. Eli että Pekka on ihminen, joka haluaa kohdata jokaisen vastaan tulevan ihmisen niin, että kuunnella heidän huoliaan ja että miten tästä voidaan hoitaa asiat paremmin. Että hän on rauhantekijä niin maailmalla ulkopolitiikassa kuin Suomessa, ja en mä näe siitä mitään ristiriitaa vihreyden kanssa. Minkälaiset rahkeet puolueella on kakkoskierrokselle? Tämä on paljon puolueetta suurempi kampanja, eli rahalla näitä vaaleja ei voiteta. Sen on jo ensimmäinen kierros osoittanut, että Pekka Haaviston takana on valtava kansanliike, jossa on ollut kymmeniä tuhansia aktiiveja jo nyt. Ja kaikki uudet aktiivit on tervetulleita Pekan kampanjaan tekemään Pekasta presidenttiä. Että nyt tämä on niin kuin ihmisten valinta, eikä rahan valinta. Keiden uskotte siirtyvän Haaviston taakse? Mistä ääniä tulee kakkoskierroksella? Ketkä siirtyvät? Mä ajattelen itse niin, että äänet ei kuulu yhdellekään puolueelle, vaan äänet kuuluu tavallisille suomalaisille, jotka miettii, että kuka parhaiten edustaa minua ja Suomea tulevaisuudessa. Ja Pekan vahvuus tässä kampanjassa on ollut koko ajan se, että hän miettii, että miten tämä maa yhdessä pärjää taloudellisesti paremmin ja miten voidaan torjua köyhyyttä, eriarvoisuutta, nuorisotyöttömyyttä paremmin. Ja mä uskon, että näiden muiden puolueiden kannattajissa, joiden hyvät ehdokkaat jäi nyt toiselta kierrokselta pois, löytyy paljon sellaisia ihmisiä, jotka jakaa Pekka Haaviston ajattelutavan. Vihreitä on aina joskus sanottu kokoomuksen apupuolueeksi. Tuleeko siihen kakkoskierrokselle mitään säpinä? Valitettavasti tässä väitteessä ei ole kauheasti totuuden perää, että vihreät on puolue, joka miettii, että miten me voidaan rakentaa kestävää kehitystä jokaiselle suomalaiselle, varmistaa, että hyvinvointi on jokaisen suomalaisuuden ulottuvuudessa tulevaisuudessa, ja miten ympäristöstä voidaan pitää huolta. Ja me ollaan niin kuin uuden ajan puolue, ja mä näen, että meillä on siinä paljon tarjottavaa, ja se ei ole apuepuolueen asema sen. No niin, sieltä perussuomalaisista tuli oikeastaan vastapallo Liisa Jaakonsaarelle, eli sieltä heitettiin takaisin se, että Lipponen, Arhinmäki, Biaudet, ei kovin kummoinen menestys. Mistä johtui tämä SDP:n ja ylipäätään vasemmiston romahdus näissä vaaleissa, Liisa? No varmasti yksi tekijä oli se, josta käytiin paljon keskustelua, oli se, että kun 30 vuotta ollut demaripresidentti, niin ihmiset hakivat vaihtelua. Toinen asia se, jonka vaalikentillä huomasi, ihmiset sanovat kyllä, mutta. Ja siihen muttaan liittyy monesti Paavo Lipposen ikä. Suomessa on selvästi ikärasismia, se täytyy sanoa, koska eihän jossain Ranskassa tai Saksassa tai monissa muissa maissa, niin ei ole se ydinkysymys, minkä ikäinen ihminen on. Ja kolmas on varmasti se, että tämä globaali maailman suuri myllerrys, niin me emme ole pystyneet vasemmistossa tuottamaan sellaista yhteiskunnallista tulkintaa, että ihmiset ymmärtäisivät, mitä kaikki tämä merkitsee. Se, että jos Kymestä lähtee tehdas ja työpaikat, Soinihan on ilmoittanut, että hän hankki ne takaisin ja kukaan niitä ei hankki takaisin, että mikä se turva ihmisillä on siinä suuressa muutoksessa. Mutta tosissaan, politiikka on tämmöistä aaltoliikettä ja nyt Ranskassa on sosiaalidemokraatilla kova vauhti ja Saksassa ja Tanskassa oli, että ehkä tämä virtaus on sitten tulossa, että ei tämä mitenkään ole musta lopun ajan tunnelmaa lainkaan. Mutta kyllä sitä ikä ja sitten se 30 vuotta demaripresidenttiä ja monet muut vaikutti nyt. Ja sitten on semmoisia ihan demareitte ihan ikiomia syitä, se, että kampanja ei ollut varmasti parhaasta päästä ja menneisyyden hallinta on heikko. Siis monta kertaa Lipposta syytettiin niistä ykkös- ja kakkoshallituksen teosta, jota Euroopassa nyt ylistetään, että Suomi selviytyi silloin kriisimaana olemisesta, niin sanotaan, että silloin tehtiin väärin ja niin edelleen. Siihen on monta eri syytä. Tulos on kuitenkin aika karu. Se on karu. Että sitä ei voi selittää millään tavalla pois. Se on julma ja karu se tulos, mikä tuli. Matti Vanhanen, miten te selitätte tätä vastakkain? Tämä on myös iso muutos vastakkain. On ollut sosialisti porvari meillä presidentin vaaleissa. Nyt tapahtui iso muutos. Mitä tässä tapahtui, Matti Vanhanen? Tämä on yhä enemmän ja enemmän henkilövaali. Persoonia koskeva moniulotteinen vaali, jossa ihmisillä on mitä erilaisimmat perustelut tehdä ratkaisunsa. Ja sen tähden tätä on vaikea
sinällään selittää. Eikä sitä tarvitse selittää, koska ihmiset antavat sen äänensä nyt. Ja aivan niin kuin Sami Pori sanoi äsken, niin saattaa olla, että kakkoskierroksella moni tekee vielä muutoksen. He seuraavat nyt tätä keskustelua. Osa menee virran mukana, osa tekee analyysiä ja se ratkaisu on oikea. Siitä ei valitusoikeutta ole. Että tässä ollaan siirrytty tässä suhteessa erilaiseen poliittiseen elämään. Tässä valitaan yhtä ihmistä ja siinä korostuvat nämä persoonakohtaiset ideologioilla ei ollut kovin paljon merkitystä tällä kertaa. Se on sitten nähtävissä toisella kierroksella, että uusiutuuko siinä jollain tapaa nämä 6 vuoden jaksoissa olleet asetelmat. En pysty sitä arvioimaan. Millainen merkitys tai vaikutus näillä ehdokkaiden kannatuksilla on teidän mielestä puolueiden kannatuksi? Miten tämä heijastuu sinne? Se on hyvä kysymys. Nimittäin, jos mä ajattelen sosiaalidemokraattien kannatusta, se, että meillä on ollut erittäin hyvillä vaalituloksilla valittuja presidenttiä, niin ei se ole vaikuttanut meidän puolueemme kannatukseen. Että se on laskenut. Tarja Halosen aikana on laskenut. Ahtisaari aikana on laskenut. Että kyllä ihmiset erottavat oikeasti presidentinvaalit ja muut vaalit. Että mä en usko, että tälläkään on kovin radikaalia vaikutusta, mutta se näkyy sitten kenties syksyn kunnallisvaaleissa, että kyllä tässä merkkejä saattaa olla siihenkin. No, jos voisi sanoa sen, että Paavo Lipposen äänimäärä on vain hieman yli 200 000. Sosiaalidemokraatille 500 000 ääntäkin on huono tulos, että kun puolue on tottunut tuolle 600 000 tasoon. Että mikä siinä nyt sitten on puolueessa, miksi niin moni tai näin vähän demareista kannatti? No, tämä oli itse asiassa, koska tämähän on myös puolueelle tässä mielessä niin kuin tietysti on, aika moni katastrofi. Jos jätämme sen iän ja nämä, niin, mennään sinne ytimeen, siihen puolueeseen ja tähän aatteeseen vasemmistoon. Miksi ei tule tukea? Teillä on kuitenkin hyvä ehdokas. Hyvä ehdokas oli, mutta se, että tämä henkilövaalihan johti siihen, että oikeastaan sen hyvän ehdokkaan ja presidentin tehtävät ei ollut tässä ollenkaan ytimenä. Nythän on tulossa, toisella kerroksella tulee. Jos olisi esimerkiksi kysytty sitä, että kuka näistä ehdokkaista todellisuudessa Suomen etua voisi puolustaa parhaiten ja kansainvälisessä yhteisössä toimia, esimerkiksi YK:n turvallisuusneuvoston jäsenenä. Mä luulen, että vastaus olisi ihmisillä ollut erilainen. Mutta nythän kysyttiin ihmisten henkilökohtaisia ominaisuuksia, mutta tämä on tämä vaaliluonne. Ja tämä on iso tappio. Ja varmaan tehdään kunnon vaalianalyysi. No, puhutaan, te olette hyviä, erinomaisia tekemään myös vaalianalyysiä. Matti Vanhanen, tässä on Musiikkitalolta saman aikaan poistuvat ehdokkaat, näemme niitä kuvissa. Vertailu Väyrynen-Haavisto. Väyrynenhän koki tuossa siis aivan sentin päässä jälleen kerran tuo kakkoskierros ja kova pettymys. Mitä tapahtui heidän välillään? Ensinnäkin ilmeisesti hyvin erilaiset ihmiset ratkaisivat heidät. Tässä ei tapahtunut polarisoitumista, vaan oli niin kuin kolmeen osioon jako. Tätä oli Niinistön kannattajat, sitten käytiin eri kisa kakkoskierroksista ja hyvin erityyppistä kannattajien välillä tapahtui tämä polarisaatio kakkossijasta. Sen verran voi palata poliitikon rooliin, että kyllä ihaili Väyrysen tekoa, minkä hän teki. Että hän kunniapuheenjohtajana sai aikaan kampanjan ja kokosi joukkoja. Että kyllä tämä oli hänen uransa yksi merkittävimmistä teoista. Mutta ehkä sanon seuraavia 2 viikkoa. Kyllä minua enemmän kiinnostaa nyt se, että minkälaisen uuden presidentin ja presidenttiyden me saamme. Presidenttiydellä on valtava merkitys Suomen henkiseen ilmapiiriin, jos niin tahdotaan. Että tämä on tärkeä valinta 2 viikon päästä ja tullaan varmaan tämän 2 viikon kampanjan aikana näkemään se, että minkälaista presidenttiyttä nyt nämä 2 pääehdokasta tulevat Suomelle tarjoamaan. No, heti tässä on kysymys myös siitä, että keiden taakse kukakin lähtee. Teillä on tuntuma on omiin, että ehdokkaita ei ole SDP:llä, omaa ehdokasta eikä keskustalla. Kenen taakse sosiaalidemokraatit menevät, Liisa Jaakonsaari? No, tietenkin sitä on nyt erittäin vaikea sanoa, mutta kyllä jo tällä ensimmäisellä kerroksella huomasin, että erittäin paljon sosiaalidemokraatteja äänesti Pekka Haavistoa. Että hänet koetaan tämmöisenä suvaitsevaisena, edistyksellisenä, oikeasti kansainvälisenä. Sitä muuta hän onkin. Ja uskon, että tämä trendi jatkuu. Ja olin itse Porijatsella käynnistämässä Haaviston vaalikamppailua, niin taidanpa itsekin häntä äänestää. Ja, mutta
Se on jokaisen oma asia. Uskon, että saattaa jopa aika tasaisesti jakautua, mutta huomasin kyllä ensimmäisellä kierroksella, että erittäin paljon ihmisiä oli päättänyt äänestää Haavisto. Eli painopiste olisi siellä. Mitä sanoo Matti Vanhanen, mitä sanotte keskustasta? Te tunnette sen kuin omat taskut. Totta kai minulla on käsitys siitä, mutta nyt suoraan sanoen en halua sitä tässä kertoa, että yritän vähän tässä nykyistä rooliani ottaa huomioon ja en lähde osallistumaan sillä tavalla tähän poliittiseen keskusteluun, että äänestäjät osaavat ratkaisunsa tehdä ja varmasti on valtavan moni, joka ei ole vielä sitä päättänyt. Joo, mutta semmoisen savolaisen vastauksen, että hyvin voi antaa toisaalta ja toisaalta. En silti anna. Mä oikeastaan ensimmäisessä puheenvuorossani osittain siihen. Ensimmäisessä puheenvuorossani osittain itse asiassa siihen liittyen viittasin, kun sanoin, että toista kierroksesta tulee äärimmäisen tiukka. Että nämä vanhat gallupit saa unohtaa ja veikkaan, että se tulee hyvin, hyvin tiukka. Ja hyvä testi kummankin ehdokkaan kansainvälisyydelle, että mitä se merkitsee heille. Se on erittäin tärkeää. Mm. Kumpaa itse äänestät? No, ehkä kun mä olin 7 vuotta siinä niin kuin tosi pienen pyöreän pöydän toisella puolella, kun aina joka perjantai mun 1,5 tuntia presidentin kanssa keskusteltiin asioista, niin halusin vaan kuvata kansalaisille sitä, mitä se ulkopolitiikan päätöksenteko on. Jos presidentti johtaa yhteistoiminnassa ulkopolitiikkaa, niin hän voi myös johtaa sitä. Ja se useasti ulkopolitiikan johtaminen tulee ikään kuin aina semmoisia kulminaatiopisteeseen silloin, kun jotain yllättävää nopeaa tapahtuu. Ja niissä sitä johtajuutta yleensä haetaan. Ja jos saamme presidentti, joka pystyy tekemään hyvän analyysin, argumentoimaan se hyvin, katsomaan myös jatkoaskeleita eteenpäin ja esittää hallitukselle toimintalinjan, miten toimitaan, niin hallitus harvoin käy väittämään vastaan. Onko jommalla kummalla näistä kahdesta juuri tuohon? No mä toivon vaan, että kansalaiset tarkkailevat tätä ja tekevät päätöksensä ainakin osittain edes tähän liittyen. Te tunnette heidät molemmat. Nyt tietysti tuon, kyllä. Kun halusitte mutta sanoa, niin sitten ei vaan, tämä oli vaan, kun harva on siinä ikään kuin toisella puolella pöytää ollut, niin haluan avata sitä, että ei pidä vähätellä presidentin ulkopoliittista asemaa ja merkitystä. Hän pystyy, mikäli tahtoo ja kykenee, hän pystyy johtamaan Suomen ulkopolitiikkaa. Sen tähden nämä 2 seuraavaa viikkoa ovat äärimmäisen tärkeitä. Tämä pitää suhtautua, ei minä idolski sana, vaan siitä lähtökohdasta, että Suomelle valita ulkopolitiikan johtaja. Hyvä, kiitoksia. Nyt kuunnellaan tähän väliin raportti siitä, mitä tuolla STT:n tiedotustilaisuudessa on kerrottu ja puhuttu. Eli mistä rahaa lähdetään hakemaan? Niin. Joo. Kampilan toimisto on sekä, että täällä ikinä sanot tuollaista asiaa, mutta mä sanoin, mitä mä ajattelin. Tätä STT:n ja kansainvälisen lehdistön lehdistötilaisuudesta poistui juuri Paavo Lipponenkin viimeisten joukossa. Täällä ei suuria uutisia tullut enää tähän illan antiin. Testamentteja ei jaeltu, eli minkäänlaisia äänestysohjeita ei tullut Lipposelta, ei Väyryseltä eikä muiltakaan toiselle kierrokselle menijöille. Paavo Lipponen toisti tuon tylyn arvionsa, että toisesta kierroksesta tulee läpihuutojuttu ja hän perustelee sitä tietenkin sillä, että koska hän ei ole mukana, hän olisi ollut se ainoa vastavoima Sauli Niinistölle. Pekka Haavisto kiisti, hänen mielestään ei todellakaan tule mikään läpihuutojuttu, vaan tulee herrasmiesmäinen, mutta erittäin tasainen toinen kierros. Ja sitten Paavo Väyrynen oli silminnäiden pettynyt. Hän ei todellakaan jakanut mitään äänestysohjeita, eikä ilmeisesti aio niin tehdäkään. Ja vielä Paavo Lipponen kävi läpi omaa tappiotaan, ja hänen analyysinsä tässä vaiheessa iltaa on se, että demarit jäivät kotiin. Ja tässä tämä oikeastaan tämä vaali-illan anti oli. Suuria uutisia ei tullut, eli musiikkitalo hiljenee tästä. Yhteistyö koko puoluejohdon ja sinun kanssasi, kun tätä kampanjaa on tehty, mutta vaikka puolue ja me olisimme mitä tehneet, niin kyllä se vaan niin on, että itse ehdokas ratkaisee vaalit. Ja kun olemme katsoneet sitä tinkimätöntä, uupumatonta työtä, millä olet kiertänyt ympäri Suomea, niin olet ollut sinä upeana esimerkkinä meille kaikille politiikassa ja erityisesti keskustassa mukana oleville, että niistä muutaman prosentin kannatusluvuista lähdetään ylöspäin ja saavutetaan tällainen upea tulos. Olemme
olemme sinusta todella ylpeitä. Olisit ansainnut huomattavasti enemmän prosenttiyksiköitä, ja vaikka me olemme iloisia ja ylpeitä tästä kampanjasta ja osaamisestasi, niin totta kai me olemme nyt pettyneitä ja surullisia siitä, ettei se tavoitteemme toiselle kierrokselle pääsystä toteutunut ja sitä kautta se tasavallan presidenttiys. Mutta sen tiedän, Paavo, että olet politiikassa ja elämässä tottunut siihen, että on voittoja ja tappioita, mutta kyllä kuitenkin päällimmäiseksi tästä jää mieleen se upea, hyvä henki ja mahtava työ, jonka olet tehnyt puolueen eteen, mutta myös tämän koko kampanjan eteen. Ja ilman muuta suuri osa tästä kiitoksesta kuuluu, Vuokko, sinulle. Sinä olet osoittanut esimerkilläsi. Osoittanut esimerkilläsi sen, miten tärkeää on se, että perhe on tukena ja takana tässä työssä. Sillä omalla tavallaan, omalla tyylillään, mutta ilman sitä kukaan meistä ei jaksaisi. Ja Paavo, olen sitä mieltä, uskon, että me kaikki olemme sitä mieltä, että teitä molempia tarvitaan tässä vahvassa kansanliikkeessä edelleenkin jatkossa omalla upealla, vahvalla panoksellanne. Kiitos, Paavo ja Vuokko, vielä kerran. Kiitokset Marille ystävällistä sanoista. Sanoisin, että ylisanoista. Olen Pohjanmaalta, niin usein on. Tämä kampanja on ollut aivan upea kokemus alusta loppuun saakka. Päivääkään en antaisi pois. Haluan kiittää teitä kaikkia mukana olosta tässä kampanjassa. Meillä oli alusta pitäen hyvää meininki ja meillä oli myös hauskaa. Tämä kampanja oli todella upea kokemus. En näe, että mitään olisi voitu tehdä paremmin. Me toimimme oikein ja joissakin asioissa oli vähän onneakin mukana, mutta äänet eivät vain riittäneet siihen, että olisimme päässeet toiselle kierrokselle. Tätä tietysti pahoittelen, mutta olen tästä vaalituloksesta sinänsä hyvin tyytyväinen ja ylpeä ja todella syvästi kiitollinen teille kaikille siitä, että olette antaneet tukenne tälle työlle. Ja kiitokset tietysti Vuokolle. Hän oli alusta alkaen voimakkaasti mukana tässä työssä ja hänkin teki kaikki, mitä saattoi tehdä. Yhdessä me olemme tämän kampanjan käyneet ja olemme tulokseen erittäin tyytyväisiä. Ei tässä sen enempää. Upea kokemus. Lämmin kiitos teille kaikille. Tässä riehakkaita tunnelmia sitten heidän joukostaan, jotka ovat päässeet sinne kakkoskierrokselle. Haavisto tunnelmaa Tavastialta. Siellä kerrottiin etukäteen, että siellä on paljon nuorta väkeä paikalla, mikä varmasti kuvastakin näkyy, tämmöinen rockhenkinen tunnelma. Ja sitten siellä myös Niinistö saa puomiensa luokse. Ja he valmistautuvat kiitospuheisiin myös molemmat tällä hetkellä.
Ja Niinistöllä oli tuossa puoliso Jenni Haukio myös mukana, mutta tässä Niinistö hyppäsi yksin tuonne lavalle, että kohta varmaan jompi kumpi heistä siellä aloittaa puheensa, vielä kukitusta ja yleistä kannustusta ja yhtä aikaa taittavat tuo mikrofoni laittaa. Meidän kannaltamme harmillista, mutta antaa mennä. Että tällainen ilta. Hurjasti kiitoksia teille kaikille. Tämä tulos on teidän tekemänne. Väitä yhtä paljon kuin minunkin. En olisi ilman teitä yhtään mitään. Oikeastaan kaikkein parasta tässä on se, että tämähän jatkuu. On niin hieno kampanja, ettei sitä kannata kesken lopettaa ollenkaan. Joo, eli kyllä. Ja kampanjakin taitaa olla työ. Tosiaan tämä 3 kuukauden kampanja on ollut erinomaisen pitkä. Ja me olemme, niin kuin on nähty lukemattomissa paneeleissa, kohdanneet kilpakumppaneiden kanssa. Nyt sitten on 2 jäljellä ja viimeiset 2 viikkoa. Minä en odota, että tässä tapahtuu mitään uutta lähtöä. Ei todellakin. Tämä on saman kampanjan hyvin johdonmukaista ja loogista jatkoa. Niinhän Suomessa on aina presidentin näissä suorissa vaaleissa käyty tavallaan 2-vaiheisuus läpi. Mutta kyllä sillä toisella kierroksella jatketaan suoraan siitä, mistä nyt jäätiin. Ja meillä on kovat pohjat jatkaa. Tuosta vaan lisää, eikö niin? Tämän kierroksen aikana on tavattu teitä ja monia muita tuolla pitkin Suomenniemeä. Ne on ollut hurja hienoja kokemuksia mun kannaltani ja mä olen oikeastaan ihan tyytyväinen, että niitä kokemuksia saa taas sitten lisää tämän parin viikon aikana. Ja kunhan me olemme ne vaalit sitten voittaneet, niin sitten jatketaan vähän eri roolissa teidän tapaamistanne, kaikkien suomalaisten tapaamista. Näin me teemme. Mutta todellakin kaunis kiitos. Se mulle tuossa matkalla jo puhuttiin, että parempi puoliso on parempi televisiossakin. Joo. Jennille kauniit kiitokset. Näin. Jatketaan tässä kaikessa rauhassa iltaa ja sitten huomenna heti aamusta tiedän kyllä, että kaupungilla näkyy ja kuuluu. Eikö niin? Yes. Kaikki toivotaan paljon onnea, hyvää onnea tähän tsemppikseen ja kaikki ollaan mukana, eikö niin? Voimia, energiaa, jaksamista. No niin, hyvä Tavastia. Wow. No niin, hyvä Tavastia. Terveisiä Musiikkitalolta, kun me lähdettiin sinne Riikan ja Helenan ja Jarin kanssa tuossa 9 aikaa meillä oli valmiit ne repliikit, että mitä me sanotaan, kun me ollaan -1% häviöllä ja kun me palattiin tai tultiin Musiikkitalolle viimein, niin me oltiinkin prosentti voitolla. Ja kun tuossa tullessa kysyttiin, että mikä on fiilis Tavastialla, mä sanoin, että loistava, koska täällä on ne ihmiset, jotka on tehnyt tämän voiton mahdolliseksi. Eli
todella, todella suuri kiitos teille kaikille. Niille, jotka on alusta asti uskonut tähän hommaan, niille, jotka on lähtenyt mukaan tähän eri vaiheessa, niille, jotka on ollut sosiaalisessa mediassa mukana Facebookissa, levittämässä julisteita, jakamassa flyereita, räntäsateessa, järjestämässä tilaisuuksia. Te olette tehneet tämän kaiken mahdolliseksi. Kiitos. Ja ehkä mun täytyy sanoa kiitos kotijoukoillekin, että Antoni on niin kuin jaksanut tukea mua. Tässä voitossa on niin kuin yksi hankala puoli. Ja se on se, että kun mä luulin, että tässä pidetään nyt tämmöiset loistavat loppubileet Tavastialle, niin nämä, jotka on loppubileet, vaan tällaiset välibileet vaan. Ja mä joudun pyytämään joka ikistä teistä orientoitumaan huomisaamusta asti. Tänä iltana saa juhlia huomisaamusta asti toisen kierroksen voittoon. Ja jos mä saan pyytää tänne vielä Helenan ja Riikan, tulkaa Helena ja Riikka tänne eteen, ja Kirsi. Tässä on monia tämmöisiä ihmisiä, olkoot nyt Riikka ja Helena ja Kirsi, loistavia esimerkkejä ihmisistä, jotka on ollut alusta asti mukana, uskoneet siitä, että mahdottomasta voi tulla mahdollista. Riikka vaalipäällikkönä, Helena, kiitos Riikalle. Kun meiltä on kysytty, että mikä erottaa meidät sitten toisella kierroksella, meidät erottaa se, että meillä on Riikka Kämppi, muilla ei ole. Ja Helena, joka oli alusta asti sanoi, että jos mä oon niin hullu, että mä lähden ehdokkaaksi, hän on niin hullu, että hän lähtee vetämään kansalaisvaltuuskuntaa. No niin, hyvät ystävät, olette minulle tärkeitä. Älköön sydämenne olko murheellinen. Me teimme hyvän tuloksen, me tarjosimme vaihtoehdon. Tulos oli tässä. Hyvät ystävät, minä olen siinä mielessä onnellinen mies. Olen onnellisempi kuin siltainsinööri Jaatinen. Miksi? Siksi, että puolet perussuomalaisista halusivat minut presidentiksi ja toinen puoli halusi minun jatkavan puheenjohtajana, joten mikäs tässä on ollessa? Hyvät ystävät, 287 000 ääntä on paljon ja joka ikinen siitä on tärkeä. Joka ikisestä kiitän. Te olette ollut mun takana tuulessa tuiskussa. Tämä on paras presidentinvaalitulos, mitä perussuomalaisilla on koskaan ollut. Viimeksi sain 3,4%. Nyt näyttää siltä, että tuli 9,4. Siinä on muuten 6% plussaa. Hyvät ystävät, maailmanennätyksiä ei tehdä joka päivä. Tämä vaali oli meille vaikea vaali. Tiesimme sen alusta pitäen, koska
henkihän oli siinä, että olen johtanut puoluetta pian 15 vuotta ja tuki kentältä ja kannattajilta ollut voimakas ja huoli siitä, miten puolueen käy, jos minusta tulee presidentti, oli aito ja sitä ei voi kiistää. Silti olisin toivonut, että jokainen perussuomalaisten kannattaja olisi minua äänestänyt, mutta näin ei nyt tällä kertaa käynyt ja pulinat pois. Kiitos Jutta. Onneksi tämä on näin pieni tämä kuva, että te ette näkisi, koska jos tämä olisi isompi, niin en mä uskaltaisi näyttää tätä. Mutta tämä on oikein hienoa suomalaista grafiikkaa. Siinäkin Suomi on aivan maailman huipulla. Ja tätähän me tarvitsemme tämmöistä tervettä itsetuntoa. Mutta terveisiä tuolta Musiikkitalosta, joka sekin edustaa suomalaista kulttuuria, korkeata sivistystä. Sitähän me tässä oikeastaan olimme ajamassa, näitä suomalaisia perusominaisuuksia ja arvoja. Tulos on mikä on, sen me näimme jo noissa ennakkoäänissä. Ja mitä näihin tuloksiin tulee ja niiden analysointiin ja johtopäätöksiin, niin tärkeintä minusta on se, että emme lähde nyt mihinkään sisäiseen pyykinpesuun. Koska Ja olivathan nämä nyt paremmat numerot kuin noissa gallupeissa, niin että Mikaelkin voi aivan rauhassa jatkaa tehtävässä. Että jos ei muuta, niin ainakin yhden miehen pelastin tässä. Toivottavasti. Mutta todellakin me tarvitsemme nyt tästä eteenpäin vielä tiiviimpää yhteistyötä kuin ehkä tässä kampanjassakin, niin hieno kuin se olikin. Koska ne haasteet, joiden edessä on Jutta, meidän ihmisemme, nämä nuoret ihmiset hallituksessa, eduskunnassa ja sitten siellä kunnissa, kun kunnallisvaalit ovat tulossa, niin ne tarvitsevat todella tukea ja meidän pitää yhdessä oma politiikkamme muotoilla ja sitten kun se on linjattu, niin sen mukaan myöskin mennään. Eli tämä on nyt entistä tärkeämpää. Ennenkin olen sen sanonut, mutta jälleen tässäkin, että vaikka silloin 90-luvun puolivälissä ja sen jälkeen olimme kovassa paikassa ja silloin oli todella raskasta, niin kyllä nämä haasteet, jotka nyt ovat edessä, ovat vielä kovempia, koska olemme nyt aivan eri tavalla sitten myöskin enemmän riippuvaisia siitä, mitä Euroopassa ja maailmalla tapahtuu. Eli tosiaan minä näin omana tehtävänäni, kun taas jään pois politiikasta, tukea teitä, joilla on vastuu, rohkeutta, sosiaalidemokraatit. Ja kerrataan tuo lopullinen tulos. 100% äänistä on laskettu ja äänestysprosentti on varmistunut nyt 72,8, eli se hieman nousi. Ja Sauli Niinistö siis selkeä ykkönen, 37% äänistä ja se tuli 1 131 000 äänellä.
Ja eroa kakkoseen 557 000. Ja tuo kakkonen on siis Pekka Haavisto, vihreiden ehdokas, joka sai 573 000 ääntä. Eli yhtä suuri tuo ero Niinistöön kuin Haaviston äänimäärä. Ja Väyrynen, Paavo Väyrynen kolmantena, 530 000 ääntä. Ja Timo Soini seuraavaksi, mutta menemmekin kiinnostavaan haastatteluun. No niin, nyt meillä pitäisi olla kaksikko Sauli Niinistö, Pekka Haavisto, molemmat tässä haastattelussa yhtä aikaa. Siellä näin, että ainakin Sauli Niinistöllä on vaikeuksia kuulla. Kuuletteko Sauli Niinistö minua? Ei ehkä ilmeisesti. Kuuletteko te Pekka Haavisto? No kyllä sieltä jotain kuuluu. Jotain aika kuuluu. Kova musiikki taustalla, joo. Joo, teillä on aika kovat paikat. Miten Sauli Niinistö, kuuluuko sinne? Mä kuulen ihan hatarasti kylläkin. Täällä on aika kova taustameteli. No, kuuluuko sinne päin? Kuuluu hienosti. Tänne kuuluu okay. Hienosti, mutta teillä on juhlat menossa. Ymmärrettävä tilanne. Meillä on juhlat päällä, joo. Joo, joo. Ensinnäkin onneksi olkoon teille molemmille. Kiitos. Te olette kakkoskierroksella. Täällä on tämän illan aikana sanottu monta kertaa, että te olette hyvin samanlaisia. Avointa Suomea, pro-Eurooppa-ajattelua. Mikä teidät erottaa? Mistä me lähdemme äänestämään? No, luulisin, että meitä erottaa aika paljon kokemustausta. Vaikka tämä meidän poliittinen uramme taisi alkaa ihan samaan aikaan joskus 87 eduskunnasta ja sitten hallituksessa 95, niin mulla on tietysti takana niin sitten ikävuosiakin enemmän, niin myöskin siviilikokemusta aika paljon, jota minä pidän hyvin tärkeänä presidentille, että tuntee suomalaista elämää mahdollisimman paljon. Ja ehkä minun kokemukseni tuolla maailmallakin on aika lailla laaja-alaisempaa, erityisesti sitten kun puhutaan taloudesta tai yhteydenpidosta valtionpäämiestasolla. No niin, Pekka Haavisto. Kuulua? Joo, Pekka Haavisto, kokeneempi mies vieressä. Joo, oma kokemukseni on tietysti hyvin pitkälle ulkopolitiikasta. Olen tehnyt maailman kriisialueella työtä 6 vuotta ja sitten 2 vuotta Euroopan unionin tehtävissä. Ja tietysti myöskin pitkä eduskuntakokemus, kuten Sauli Niinistölläkin, myöskin ministerikokemusta. Että näistä varmaan sitten toisella kierroksella puhutaan, ennen kaikkea ehkä Suomen roolista tuolla YK-turvaneuvostossa, miten tulemme sitten toimimaan seuraavan presidenttikauden aikana. Ja tietysti tässä kampanjassa näkyy se, että kansalaiset lähestyvät hyvin monissa muissakin asioissa. Tulee paljon syrjäytymiseen, köyhyyteen, alueellisiin eroihin liittyviä kysymyksiä. Ja uskon, että näistäkin sitten mitellään tässä kakkoskierroksella. Ne, jotka, siis aika moni on nyt jää tietysti ilman ehdokasta. Ja nyt sitten kysymys teille molemmille, että keiden odotatte tulevan nyt teidän taaksenne? Niin nythän me taidamme edustaa Pekan kanssa tässä 55%, jotenka 45% äänestäjistä oli sitten muiden kannalla. Minä uskon, että heillä monilla onkin jo tavallaan kakkossuosikki ehkä valmiiksikin katsottuna. Ja kaikkein tärkeintä olisi tietysti se, että me onnistuisimme ylläpitämään kiinnostuksen tähän vaaleihin myöskin toiseen kierrokseen. Ja oikeastaan tuo Timo Soini tässä illan mittaan on moneen kertaan vähän yllyttänytkin siihen, että pitäkää ihmeessä nyt myöskin maakunnat mukana. Hän oli havainnut, että esimerkiksi Pohjois-Karjalassa äänestysprosentti oli jäänyt aika lailla alhaiseksi. Pekka Haavisto, ketkä teidän taaksenne lähtevät? Sauli Niinistö selvästi tuolla haki jo maakuntien ääniä. No tietysti on sellainen tilanne, jossa perinteisellä vasemmistolla ei ole nyt ehdokasta toisella kierroksella, myöskään niille, jotka ovat Timo Soinin kannattaja, ei ole ehdokasta. Ja uskon, että siellä on sellaisia henkilöitä, jotka myös voivat minun tuekseni lähteä. Ja varmasti myös maakunnissa kiertäminen, maakuntien ääni, koko Suomen presidenttinä toimiminen ovat niitä asioita, jotka nousevat tässä toisella kierroksella esiin. Että ainakin omalla kierroksellani sekä Lapissa, Pohjois-Pohjanmaalla, Kainuussa ja muualla tuli voimakasta tukea ja halua siihen, että presidentti nousee puoluepolitiikan yläpuolelle. Presidentti on koko kansan presidentti.
Hyvät herrat, minä kiitän tästä haastattelusta ja kärsivällisyydestä, koska teillä on varsin haastava tausta siellä. Kiitoksia ja kohta alkaa tämä taistelu, toinen kierros. Kiitos teille ja ennen kaikkea kiitos kaikille kannattajille. Se oli upeasti tehty. Sama kiitokset myöskin tältä Tavastialta ja aivan upea vaalityön tehneille kaikille ihmisille. Kiitokset. Kiitos. No niin, ja me itse asiassa katsomme tähän väliin sosiaalista mediaa, eli lähdemme sinne suuntaan. Katsotaan ensin sosiaalisen median tilastoa hieman, nimittäin Twitterissä noin reilu tunti sitten. Tuo Haaviston menestys oli Twitterissä maailman puhutuimpia aiheita hetken verran, eli suomalaiset kyllä twiittaavat. Paljon mietitään nyt sitä, että kuka jäi kotiin ja miksi, eli miksi näissä vaaleissa kävi näin. Yksi selitys oli tämä. Tuli siis nuorisovaalit, eli Haaviston kannattajat tulivatkin äänestämään, eivätkä jääneet pelkästään sosiaaliseen mediaan. Brian Saunders muistuttaa meitä Suomessa siitä, että jos Yhdysvalloissa presidentinvaaleissa äänestysprosentti olisi yli 70, se olisi hieno asia ja lopuksi aivan helmi. 6-vuotias Melinda kysyy isältään autossa, voiko Suomessa presidentti olla mieskin. Alle 12-vuotiaat Suomessa eivät ole siis koskaan kokeneet Suomessa miespresidenttiä, eli voiko siis presidentti olla mieskin? Ja näin me lopetamme tähän. Riikka, ole hyvä. No, tämähän oli ihan hellyttävää. Voiko presidentti olla mieskin? Ja joskus sitä kysyttiin, että voiko se olla joku muu kuin Kekkonen. Näin nämä ajat muuttuvat. Tuli nuorisovaalit. Oletteko tästä samaa mieltä? Kyllä sellaisia merkkejä oli, mutta varmasti kannattaa odottaa lähempää analyysiä siitä, että oliko todellakin näin. Äänestysprosenttihan ei ollut mitenkään erityisen korkea, mutta tuli myös naisten vaalit, vaikka naiset menestyi ehdokkaana huonosti, niin kyllä luulisin, että aika paljon naiset kävivät sitten äänestämässä. Mä välttäisin tällaisia liian yksinkertaisia pelkistyksiä. Mä uskoisin, että 90-95% äänestäjistä oli täsmälleen samoja, jotka äänestivät 6 vuotta sitten ja 12 vuotta sitten. Nuoria ikäluokkia tullut mukaan, mutta että periaatteessa äänestäjien rakenne aivan samanlainen. Jotkut on sanonut, että keski-ikäiset naiset ratkaisi Haaviston puolesta. En tiedä, varmaan tuleva analyysi sen kertoo, että mikä oli tämä äänestäjä jakautuma. Paavo Lipponen tuossa hyvästeli politiikan. Tämä oli todella sitten se viimeinen ristiretki. Tietysti syvä pettymys varmasti tämä tuloskin, mutta miten Matti Vanhanen, miten arvioitte, mitä hän tällä hetkellä miettii? Kannattiko lähteä? Tämän tyyppistä. No, tunnen tietysti häntä aika hyvin ja mä uskon siihen, että hän oli äärimmäisen vilpitön niissä ikään kuin lähtölaukauksissa, joissa hän kampanjaa lähti mukaan. Että hän haluaa tuoda keskusteluun ne tavoitteet ja periaatteet, joita hän on uransa aikana puolustanut. Ja niin kuin alussa sanoin, niin kaikki ehdokkaiden kampanjoita on minusta aiheesta kiitetty, arvostettu sitä, että he ovat olleet mukana. Ja se vaan tämä kansanvalta on hirveän raakaa, että 100% jaetaan eri tavoin. Että uskon, että Lipponen pystyy antamaan kansakunnalle omalla tavallaan jatkossakin mielipiteitä. Osallistuu keskusteluun tavalla, jota läheskään kaikki eivät ikään kuin hyväksy sitä tyyliä. Ja arvelisin näin, että myös tämä toinen vanhempi Paavo Väyrynen, hän varmasti miettii myös, että mikä hänen panoksensa jatkossa on, että molemmilla varmaan vielä ajatuksia riittää. Mitä lisää kysyä? Tuossahan Paavo Lipposen puheenvuorossa kävi ilmi se hänen syvä huolensa siitä, että kun Eurooppa on kriisissä ja tämä eurokriisi uhkaa koko maailmantaloutta ja Suomi on tässä mukana, niin miten tästä selviytytään, koska hän oli 90-luvun kriisihallituksen pääministeri, että nyt on vaan toimittava niin, että ne asiat, joita Paavo Lipponen on ajanut, niin ne säilyvät hengissä. Hän todennäköisesti kirjoittaa kirjoja ja on vähän semmoinen Suomen Helmut Schmidt tai Jack Delors, joka sitten aina silloin tällä sanoo jotain viisasta. Heitä tarvitaan. Vielä aivan lyhyesti se, että ulkopolitiikan johtaja valitaan. Nyt tuossa oli Niinistö, Haavisto. Ihan lyhyesti se kärjet. Minkä välillä me teemme tässä nyt äänestyspäätöstä, kun tämä kaksikko on, jos ulkopolitiikan johtaja valitaan? Varmasti, niin kuin sanoin, niin
kyllä presidenttiydellä luodaan niiden presidenttivuosien yleistä ilmapiiriä. Ulkopolitiikan kohdalla on kaksi hyvin erilaista johtajan erilaisen kokemustausta omaavaa. Se hyvä puoli on, että kummallakin on kansainvälistä toiminnasta kokemusta, laaja kokemus. Ja se ero? No, sen ero jokainen itse määrittää. Heillä on ilman muuta eroja. Toisella kokemus tulee kansainvälisten kriisien, tämmöistä rauhan tunnustelutehtävistä. Se on erilainen kokemus. Niinistöllä on laaja kokemus ennen muuta taloudellista yhteistyöstä. Molemmat antavat valmiuksia varsinaisen ulkopolitiikan johtamiseen. Että ikään kuin valmiudet ovat olemassa, vaikka se kokemustaustahan kummallakaan ei ole suoraan ulkopolitiikan johtamiseen, mikä oli Väyrysellä ja Lipposella, mutta että valmiudet ovat ilman muuta olemassa. Liisa Jaakonsaari, se ero. Mä luulen, että Pekka Haavisto on idearikkaampi ja luovempi, että Suomi ja hän, jos olisi presidenttinä, niin hän tekisi enemmän aloitteita ja olisi ehkä enemmän tämmöinen YK-orientoitunut. Mutta nyt mä oon tosi iloinen siitä esimerkiksi, että Suomen EU-politiikkaa johtaa sitten pääministeri ja niin kuin meidän valtiosääntö edellyttää. Mutta se, minkälainen kuva on Euroopasta ja minkälaisia, miten Eurooppa asemoituu tähän maailmankylään, niin siinä presidentillä on tosi paljon tehtävissä. Että hän näkee tämmöisen aktiivisuuden ja aloitteellisuuden ideana. Tuo ehkä Niinistö on vähän enemmän semmoinen virkamiesmäisempi ja vähemmän luova. En tiedä, katsotaan sitten, mutta nyt nämä seuraavat kaksi viikkoa näyttää sen. Hyvä, kiitoksia teille. Nyt me ilmeisesti siirrymme perussuomalaisten vaalivalvojaisiin. Täällä perussuomalaisten vaalivalvojaissa on vähän keritty jo kuunnella rautalankamusiikkia ja puheenjohtaja presidenttiehdokas Timo Soini on pitänyt puheensa ja nyt on ottanut tuolla ensimmäisen keskioluen, kuten hän sanoi, että sen hän on omasta mielestään ansainnut. Tuossa puheessaan Soini sanoi, että kiitteli kannattajia ja sanoi, että puolet halusi hänet presidentiksi ja puolet halusi pitää hänet puheenjohtajana. Ja toinen mielenkiintoinen huomio oli se, että hän korosti sitä, että Pekka Haavisto, joka nyt meni toiselle kierrokselle, on hyvä ihminen, mutta voitto ei ollut vihreiden, vaan se oli nimenomaan Haaviston voitto. Sampo Terho, te nousitte europarlamenttiin Timo Soinin tuuraajaksi ja olette siellä nyt. Onko teidän tulkintanne sama, että tässä nimenomaan kakkoskierrokselle ei nyt mene vihreät teidän perusvastustajanne, vaan nimenomaan henkilö Pekka Haavisto? Kyllä, jos katsotaan näitä vaalituloksia, niin lähes joka sen puolueen osaltahan ne on selvästi olleet henkilövaalit, eikä kuvasta sitä niinkään puolueen kannatusta. Meidän kannalta ajatellen, niin Timo Soinihan oli kaksissa edellisissä vaaleissa, mihin osallistui eurovaaleissa ja eduskuntavaaleissa kansallinen ääniharava. Tällä kertaa ei sitä ollut, joten mielestäni on Timo Soinin tulkinta ihan perusteltu, että häntä ei käytännössä haluttu presidentiksi, vaan että hän jatkaa puheenjohtajana ja tavoittelee pääministerin paikkaa. No, se, mitä kaikki tässä kampanjan aikana suuresti ihmettelivät, että halusiko Soini presidentiksi vai haluisiko hän vain kakkoseksi sinne toiselle kierrolle? Voitteko paljastaa nyt, että halusiko Soini koskaan ihan oikeasti presidentiksi? En minä voi paljastaa, kun Timo se vain tietää. Varmasti halusi. Oli se puolueelle ollut joka tapauksessa askel totta kai eteenpäin, jos meillä olisi ollut presidentti. Vaikka totta kai se olisi myös ollut suuri muutos puolueelle, jos pitkäaikainen puheenjohtaja olisi vaihtunut. Mutta kyllä siinä ihan totisesti käytiin kampanjaa niin paljon kuin vaan hän ehti sitten taas ollen samaan aikaan ulkoasianvaliokunnan puheenjohtaja verrattuna taas esimerkiksi Niinistöön tai Lipposeen tai Väyryseen, jolla ei ollut varsinaista päivätyötä tässä muu. No, Soinin kampanja keskittyy hyvin pitkälle tähän eurokriittisyyteen, tähän EU-kriittisyyteen ja siihen, että nyt ei Suomi ei saisi lähteä missään tapauksessa sitoutumaan yhtään pidemmälle kuin missä nyt ollaan. Mieluumminkin pitäisi peruuttaa siihen talousliittovaiheeseen. Nyt kuitenkin tämä linja selvästi hävisi tässä vaalissa. No, ilmeisesti on oivallettu ihan oikein, että presidentti ei enää määrää sitä EU-politiikan linjaa, niin kuin nyt edellisellä presidenttikaudella oli tämä suuri lautaskiista ja se päättyi lopullisesti pääministerin ikään kuin voittoon. Eli presidentti ei nyt kuitenkaan sitten enää ole se, joka määrää Suomen EU-politiikan linjaa, ja ehkä sen takia tämä EU-politiikka niin ajankohtainen kuin se muuten nyt onkin, niin ei sitten määrännyt näitä presidentinvaalien tuloksia. No, millä mielellä te nyt tämän vaalituloksen jälkeen palaatte Brysseliin? Onko teillä vielä tuo EU-kriitikkojen tuki vai onko Suomi nyt kääntynyt sitten selvästi EU-myönteisemmäksi? Ei voi sanoa, että selvästi. Kyllähän Väyrynenkin ratsasti hyvin EU-kriittisellä ohjelmalla. Mutta ei päässyt toiselle kierrokselle. Ei päässyt aivan toiselle kierrokselle, se on totta.
ja Niinistäkin on huomattavasti maltillisempi kuin monet muut ehdokkaat EU-linjauksissaan. Eli kyllä Suomi varmaan säilyttää edelleen maineensa kuitenkin aika kriittisenä maana EU-suhteen, ja voin taata siellä ammatikseni työtä tekevänä, että sieltä on paljon huonoja uutisia tulossa jatkossakin Suomen kannalta, joten asia pysyy kyllä esillä. No se, mikä tällä hetkellä nyt on mielenkiintoista, että nyt esimerkiksi juuri perussuomalaiset ja keskustalaiset jäivät ilman omaa ehdokasta nyt kakkoskierrokselle. Ketä te äänestätte toisella kierroksella, Niinistöä vai Haavisto? No luulen, että se olisi ollut vaikeampi kysymys, jos Väyrynen olisi ollut toisella kierroksella meidän kannattajille. Että oma veikkaukseni on, mikä ei tietysti ole mikään niin kuin puolueen linjanotto, koska en usko, että puolue ottaa mitään kantaa kummankaan ehdokkaan puolesta, mutta oma uskomukseni on, että hyvin vahvasti Niinistön taakse nyt menevät sitten meidän äänestäjät. Kiitos Sampo Terho. Ja nyt takaisin Pasi. Täällä Paavo Väyrysen vaalivalvojaisessa päätähti on poistunut paikalta. Bändi soittaa vielä, mutta juhlat ovat jo kääntyneet laskuun päin. Oliko tämä nyt voitto vai tappio keskustalle? No sekä että. Totta kai päällimmäisenä mielessä on harmitus. Tämä oli tosi lähellä tämä paikka toisella kierroksella. Mutta samaan aikaan kyllä on tosi kiitollinen olo siitä kampanjasta. Tämä oli taistelu ja työvoitto Paavolta, Vuokolta ja kyllä myös keskustan järjestön väeltä eri puolilla Suomea. Musta tuntuu, että se itse tunto ja into, joka Paavolla kampanjassa oli valtava työmäärä, niin siitä tarttui kyllä paljon nyt myös keskustaan. Myös kampanjan teemat, puhe koko Suomen puolesta, on sellaisia asioita, joita meidän kannattaa ja meidän pitää lähteä nyt sitten jatkamaan samoilla urilla. Oppositiopolitiikassa, kun eduskuntakausi käynnistyy, vaikea tiukka kevät tulossa, mutta myös kuntavaalit on aika lähellä. Että kyllä tämä antaa suuntaa. Mulla on semmoinen olo, että keskusta on taas pelissä mukana. Kyllä täällä kiitollisella, mutta vähän harmillisella mielellä porukka on vähän jo hälventynyt täältä salista. Annika Saarikko, te olette puolueen varapuheenjohtaja. Jääkö puolue nyt kiitollisuuden velkaan Paavo Väyrystä kohtaan? No totta kai. Ihminen, joka laittaa itsensä likoon sellaisessa tilanteessa, jossa puolueen kannatus ja taloudellinen tilanne ei ollut paras mahdollinen, niin ainakin tämä on opiksi meille kaikille. Jotain semmoista syvää keskustan kansanliiken luonnetta tässä kampanjassa oli. Ja hienoa oli myös se, että porukat kyllä tiivisti rivinsä Paavon taakse ihan kaikkialla Suomessa, että kunnia puheenjohtaja kyllä teki tehtävänsä viimeisen päälle. Mitä uskotte? Haluaako Paavo Väyrynen kuitata tämän kiitollisuuden velan ensi kesän puheenjohtajavaalissa? Täällä tuntuu, että toimittajia kiinnostaa jo ensi kesän kokous, mutta kyllä me ollaan aika tiukasti viime metreille asti oltunut tässä pressavaalissa kiinni. Mä luulen ja toivon, että Paavo tämän monen kuukauden rundin jälkeen malttaa nyt ainakin hetken levätä, mutta poliitikko Paavo, yrittäjä Paavo, toimemies, niin on varmasti löytää paikkansa. Ja kyllä hänen aatteellisuuttaan ja viestiä keskusta tarvitsee ilman muuta tavalla tai toisella. Kiitoksia. Ja täällä vielä Philharmonic-bändi soittaa, mutta nyt kuullaan tulostudiosta lisää tietoja. Ja Selaa Viisano Vaari tuntuu olevan biisi, mutta katsotaan nyt tätä tulosta ihan vielä kertaalleen, tätä 100% äänestystulosta kokonaisuutena ja rauhassa. Eli siis Sauli Niinistö keräsi 1 130 000 ääntä ja repäisi 557 000 äänen eron Pekka Haavistoon. Mutta Pekka Haavisto otti kakkossijan ja menee siis toiselle kierrokselle, joka pidetään 2 viikon kuluttua. Haaviston ääniosuus 18,8% ja ennakkoäänissä siis Haavisto vain 14,6%, mutta vaalipäivän äänissä 22,3% ja koko potti 570 000 ääntä. Paavo Väyrynen sai 17,5% kannatuksen ennakkoäänissä hieman enemmän kuin vaalipäivänä ja koko Väyrysen äänimäärä 536 000 ääntä ja hänelle jäi kaulaa eroa Pekka Haavistoon 37 000 äänen verran. Sitten tuo loppujoukko jääkin jo selvemmin, eli Timo Soini, perussuomalaisten ehdokas. Tasainen suoritus niin ennakkoäänissä kuin vaalipäivänä, yhteensä vajaat 290 000 ääntä. Ja Paavo Lipponen, ennakkoäänissä hieman
paremmin kuin vaalipäivänä, mutta kokonaiskannatus 6,7% ja vain 205 000 ääntä. Ja Paavo Arhinmäki, 5,5% kannatus, 167 000 ääntä. Eva Biaudet, 2,7% kannatusta, hieman vaalipäivänä nousua ennakkoäänistä, mutta lopputulema vain reilut 80 000 ääntä. Ja kristillisdemokraattien Sari Essayah jäi niukasti peräänpitäjäksi tässä ensimmäisellä kierroksella ja 75 000 ääntä. Ja katsotaan sitten tuo Helsinki. Eli tässähän ei varsinaisesti vaalipiirejä ole, mutta tietenkin pystymme alueellisesti näitä näyttämään. Ja Helsinki on poikkeava muusta maasta siltä osin, että Pekka Haaviston kannatus oli täällä kaikkein korkeinta muuhun maahan verrattuna. Eli Niinistö, Helsingissäkin ykkönen, varsinkin ennakkoäänissä selkeästi, mutta vaalipäivänä Pekka Haavistoa äänestettiin enemmän tai korkeammalla kannatuksella kuin Sauli Niinistöä. Eli Helsingistä Niinistö keräsi 130 000 ääntä ja Pekka Haavisto 123 000 ääntä. Eli Pekka Haaviston kannatus Helsingissä oli erittäin korkea. Ja vastaavasti taas Paavo Väyrysen kannatus oli täällä muun maan kannatukseen verrattuna niin tietenkin hyvin paljon matalammalla tasolla. Ja tuossa sitten nuo muut edustajat näkyvät myös. Ja korvaani kerrotaan, että meillä on Päivi Lipposen haastattelu. Työväen talolla alkaa jo väki pikkuhiljaa vähentyä, mutta paikalla on vielä Paavo Lipposen puoliso, kansanedustaja Päivi Lipponen. Mikä on teidän arvio siitä, että miksi kävi niin kuin kävi? Minusta kampanja onnistui hyvin, vaikka tulos jäi näin paisuksi. Meillä on ihmiset tehnyt valtavasti työtä toreilla ja turuilla ja kampanjan mainospuoli oli erittäin hyvä ja Paavo kiersi Suomea ja onnistui mahtavasti vaalitenteissä, mutta silti tulos jäi valitettavan matalaksi. Mutta tuskin tekään saatatte uskoa, että lopputulos voi olla näin surkea. No, nämä gallupithan vielä povasi heikompaa tulosta ja varmaan se sitten ohjasi tavallaan myös ihmisten äänestyskäyttäytymistä. Piileekö tässä tuloksessa joku suurempikin viisaus siitä, että kuinka vahvaa sosiaalidemokraattien kannatus Suomessa tällä hetkellä on? Minä toivon, että tämä meidän viesti, että Suomen pitää olla Euroopan unionissa, viedä sinne Suomen tahtoa ja Suomen kanta pitää tulla sitten siinä päätöksenteossa selvästi, niin se on nyt mennyt perille ihmisille ja toivon, että aika näyttää, että ihmiset myös alkaa arvostaa sitä, että meidän on oltava mukana Euroopan unionissa eikä poteroiduttava mihinkään impivaaraksi tänne Pohjolaan. No, tunnette maassa parhaiten Paavo Lipposen. Miten hän ottaa tällaisen takaiskun? Hän on niin kokenut pitkän linjan poliitikko. Hän on ollut niin valtavan kauan pääministerinä ja puhemiehenä. Politiikassa tulee välillä laskuja ja sitten tulee näitä huimia onnistumisia. Hänellä on niitä huimia onnistumisia aika paljon jo tuolla plakkarissa, niin kyllä nämä pikku takaiskutkin sitten kestetään. Tästäkin selvitään. No ilman muuta. Meillä on ihana, mukava perhe ja eletään normaalia, tavallista arkea ja se käynnistyy jo heti huomenna. Mä luulen, että kaikki menee oikein kivasti. Kiitos paljon, Päivi Lipponen. Tässä illassa varmaan on se, että tuo 30 vuoden demarivalta presidentin linnassa nyt päättyy. Sami, mitä tässä tapahtui? No, mun mielestä on niin kuin 4-5 keskeistä syytä, jolla voidaan selittää tätä sosiaalidemokraattien heikkoa kannatusta. Osa tuli kyllä ilmiö tuolla demareiden omassa vaalitilaisuudessa, että minun mielestä tämä 30 vuotta on itsessään yksi keskeinen syy ja haluttiin yksinkertaisesti vaihtelua.
nythän oli sitten myös, sanotaan, Euroopan laajuisesti ja kansallisesti kyllä demareille erittäin vaikea tilanne on eurokriisi päällä, ja sosiaalidemokratialla on ylipäänsä tällä hetkellä eri puolilla Länsi-Eurooppaa haasteita tässä globaalitaloudessa, ja ikään kuin pitää kiinni sitä omasta peruskannattajakunnasta ja tuoda esiin sellaista uutta sosiaalidemokratiaa. Tämä kaksivaiheinen vaali on hyvin raaka, niin kuin on tässä tullut monta kertaa tämän illan aikana esille. Jos alkuvaiheessa ja ihan sanotaan loppumetreillä ei pärjää kannatusmittauksissa, niin sitten ikään kuin se vähäkin kannatus nopeasti hukkuu. Siitä seuraa myös sitten neljäntenä syynä se, että monet kannattajat jäävät kotiin. Kyllä mä niin kuin lähtisin siitä, että vaikka sosiaalidemokraateilla on nyt ollut minkälainen ehdokas lippu, oli varmasti paras mahdollinen, niin tulos olisi ollut tämä luultavasti hyvin lähellä. Puheenjohtaja Jutta Urpilainen otti esille sen, että ikä painoi. Hän sanoi aivan selkeästi, että kysymys oli siitä, että koettiin, että ehdokas oli liian iäkäs. Siis tästä keskusteltiin julkisuudessa hyvin paljon, ja kyllä mä uskon tietysti niihin poliitikkoihin, jotka paljon kenttää kiertää ja kuulee ihmisten perusteluja, miksi ne aikoo tai ei aio äänestää. Jos todella on näin, että tämä on ikään kuin kentällä tullut hyvin usein vastaan, niin se on todellinen syy. Mun on kyllä helppo yhtyä niihin puheenvuoroihin, mitä täällä tulostudiossa on käyty tästä, että en kyllä mitenkään näin lipposta liian iäkkäänä tähän, olisi nähnyt liian iäkkäänä tähän tehtävään. Niin, eli puheenvuorolla tarkoitat esimerkiksi Matti Vanhasta ja Liisa Jaakonsaarta, jotka olivat tätä mieltä. Ihan alkuvaiheessa myös. Mitä sanot, Risto, pitkään politiikkaa seuranneena? Kuinka ratkaiseva tekijä tuo ikä? Kyllä se luultavasti aika paljon painoi, mutta ainakin niin kuin tavallisten ihmisten puheessa, kun seurasi näitä, niin se oli tekijä, mutta mä itse haluaisin alleviivata myös tätä, että tässä ammattiyhdistysliikkeen rooli oli tällä kertaa aivan toisenlainen kuin se on aiemmin ollut niissä vaaleissa, Ahtisaari-vaaleissa ja kaksissa Tarja-Alos-vaaleissa. Siellä on ammattiyhdistysliike ollut se, joka käyttiin paneva voima, ollut hyvin ratkaiseva, ja nyt SAK:lla ei ollut tässä virallista roolia. Sosiaalidemokraattinen ryhmä SAK:ssa kyllä teki työtä Lipposen puolesta ja joku liittojohtajat näyttäytyi. Mutta kun sitä konetta ei sillä tavalla käynnistetty, kun se aikaisemmin käynnistettiin, niin mä luulen, että tämä on hyvin keskeinen tekijä ollut tässä. Ja tässä vaiheessa menemme ilmeisesti Vasemmistoliiton vaalivalvojaisiin. Paavo Arhinmäki. No, Paavo oli ehkä mun aatteita lähinnä siinä mielessä, että Paavo ei ollut niin radikaalisti EU:ta vastaan, mutta silti EU-kriittinen ulkopolitiikan suhteen. Sitten muutenkin me ollaan ollut niinku koko ajan tässä aika monessa asiassa Arhinmäen kanssa niinku samaa mieltä. No, onko tämä todella tämmöinen vasemmiston jäsenten välinen? Sekö tämä Arhinmäen kampanjasta oli lopussa? Ei, kyllä tässä on niinku se, että ylipäänsä, että saadaan vasemmistolle ääniä. Ja tässä ei itse asiassa ole käyty tällaista niinku ehdokkaiden välistä kissaa, mutta totta kai tällaisessa kamppailussa niin aina mietitään, että missä kukakin paikkansa lunastaa sitten loppujen lopuksi. Ei missään tapauksessa ole välissä olleet. No, missä onnistuitte tässä kampanjassa? Loistavasti siinä, että meillä oli niin kuin eri puolilla maata, niin meillä oli Vasemmistoliiton perustamisen jälkeen ollut samalla tavalla ihmisiä liikkeellä. Että tuli sekä nuoria, tuli kaiken ikäisiä mukaan kampanjointiin. Tilaisuuksissa oli paljon ihmisiä ja talkoolaisia ilmoittautui paljon mukaan. Eli se, että saatiin valtakunnallinen kampanja tehtyä 2 kuukaudessa 1 päivässä, niin siitä olen todella tyytyväinen. No, millä tavalla tuolla esimerkiksi tuolla Pohjois-Suomessa tällaiset vanhat kirveslinjalaiset suhtautuivat tähän helsinkiläiseen punkkariin? Ja täytyy sanoa, että Paavo ei ehkä ole punkkari, mutta hirveän hyvin. Et meillähän on Paavo otettu puheenjohtajana tämmöisenä yhdistävänä voimana vastaan puolueessa nuoresta iästään ja helsinkiläisestä taustastaan huolimatta. Eli hän lunasti sitä samaa linjaa tässä vahvasti eteenpäin. Ja tulevaisuudessa tässä on todella hyvä paikka ponnistaa eteenpäin.